Tiedettä, tutkimusta ja innovaatiotoimintaa tukemalla varmistamme, että Eurooppa pysyy mukana globaalissa kilpailussa. Käytännössä tämä edellyttää panostamista tutkimusta palvelevaan digitaaliseen infrastruktuuriin, eli laskentatehoa tarjoaviin supertietokoneisiin ja datanhallintaan. Näin mahdollistamme resurssit tehdä tutkimusta Euroopassa ja myös sen, että Eurooppa pysyy tieteen kehityksen kärjessä. Euro-HPC-yhteisyrityksen tavoitteena on tuottaa uusia innovaatioita, kasvua ja tieteellisiä läpimurtoja globaaleihin haasteisiin tarjoamalla kilpailukykyisen laskenta- ja datanhallintainfrastruktuurin tutkimuksen ja yritysten käyttöön. EU ja 28 yhteisyrityksen jäsenmaata panostavat ensivaiheessa 3 supertietokoneeseen. Yksi näistä sijoitetaan Suomeen, Kajaaniin. Tämän kokoluokan hankkeessa pärjäämme paremmin yhdessä tekemällä. Suomen koordinoima Lumi-konsortio ilmentääkin tätä taustalla vaikuttavaa ajatusta, eli yhdessä tekemisen voimaa. 9 maan yhteenliittymä on osoitus yhteisestä tahdosta kehittää eurooppalaista laskenta- ja datainfrastruktuuria sekä vastata Yhdysvaltojen ja Kiinan asettamaan haasteeseen uuden teknologian käyttöönotossa. Kajaanin kehittyvä maailmanluokan laskennan ja datahallinnan ekosysteemi mahdollistaakin Euroopan ja Suomen kilpailukyvyn vahvistamisen esimerkiksi datapohjaisten liiketoimintojen, kuten alustatalouden ja tekoälyn kehittymisen avulla.